huomenta päivää minunkin puolesta, eli Susanna Jänkelä ELY-keskuksesta. Ja tosiaan nyt vuosittain kun näitä tehdään, niin tänä vuonna päätettiin, että nyt keskitytään sitten tällaiseen pienempään osaan, eli ravitsemispalvelut, kun viime vuonna otettiin koko laaja matkailun kenttä tähän työn alle. Mä lähden kuitenkin vähän tämmöisestä isommasta kuvasta liikkeelle, eli tämähän on tuosta matkailun tiekartasta kuva, joka minusta hyvin kuvaa sitä, että missä matkailu toimii, että ei ole yksi pieni tai kaksi, kolme pientä palloa, vaan oikeasti ollaan laajassa kokonaisuudessa, mitä käsitellään. Ja me puhutaan matkailun ydinsektorista silloin, kun me puhutaan ehkä tuosta tummansinisestä laatikosta, eli majoitus, ravitsemispalvelut, ohjelmapalvelut ja sitten laajemmin vielä tulkittuna niin liikenne siihen mukaan. Mutta laaja kuva on meillä työn alla. No, miltä sitten näyttää tuolta 2007 pelkästään tässä ravitsemispalveluissa? Mitä siellä on tapahtunut? Oikeastaan kaikissa sekä yritysten toimipaikkojen henkilöstö että liikevaihdon määrässähän kasvua on tapahtunut tasaisesti. Tuo liikevaihto oli yliin tuo musta viiva, niin siinä tuo 2011 oli tämmöinen isomman piikin vuosi. Eli silloin ravintolan arvonlisävero aleni. Kotimainen työmatkakysyntä kasvoi, ulkomainen kysyntä kasvoi ja myös meidän talous oli aika hyvällä mallilla. Ja se näkyy suoraan sitten myös täällä ravitsemispalveluiden liikevaihdossa. Ja oikeastaan ehkä sitten siinä seurauksena vuoden kahdenkin päästä yritysten määrä kasvoi. Eli näkyy sitten siinä. Mutta sitten se, minkä mä tuohon punaisella olen laittanut, niin koska nämä on mediaanilukuja, niin erot yksittäisten yritysten välillä on tosi isoja. Et siellä on niin kuin huippuyrityksiä ja sitten siellä on niitä, jotka vähän kahlaa. Et se täytyy muistaa aina, että tämä on niin kuin se keskimmäinen arvo, mistä puhutaan. Toimialanahan tämä on ravitsemispalvelut kaikkinensa ala, johon aika helppo tulla. Ei vaadita kauhean suuria investointeja tulla alalle. Tuossa tuo pystypalkki on aloittaneet ja viiva on lopettaneet. Ja 2014 aloitti kokonaisuudessaan ravitsemispalveluissa 1530 uutta yritystä. Ja se on pikkasen enempi kuin edellisenä vuonna. Lopettaneiden määrä sama homma niin, että nettolisäys vuonna 2014 oli plus 59, eli sen verran oli aloittaneita enempi kuin lopettaneita. Mutta että hyvin, hyvin tasaisesti ja tietenkin tuo ravintolat yksittäisenä alatoimialana, niin sekä aloittaneiden että lopettaneiden määrä sillä puolella on sitten suurin. Tämä on Maran trenditutkimuksesta otettu kuva, millä perusteella asiakkaat valitsevat tuon ruokailupaikan. Mikä on se syy, miksi mennään johonkin tai ei mennä johonkin. Ja 2014 kärkeen nousi tuo ravintolan sijainti, sitten oli ruoan laatu, hinta ja monipuolinen ruokalista. Sitten siellä, millä ei oikeasti ollutkaan merkitystä, oli sisustus, lasten huomiointi, erilaisten kanta-asiakaskorttien hyödyntäminen. Niitä ei nähty merkittävinä tekijöinä valintaperusteiksi. Mutta se ehkä, mikä tästä nyt näkyy, kun tätä on kahden vuoden välein tehty, niin tuo 2004, eli tuo 2014 on tuo ylin punainen viiva, ja sitten tuo 2004 on tuo tummimman sininen, niin tuo ravintolan sijainti on oleellisesti kasvanut siinä 10 vuoden aikana. No sitten digitaalisuus. Onhan meillä nettisivut. Riittääkö se? Tässähän tietenkin on tässäkin isoja eroja. Erityisestihän pienten ongelma on se, että siellä on vain ne nettisivut, josta voi käydä katselemaan asioita. Mutta se sähköinen liiketoiminta kokonaisuudessaan niin ihan väistämättä saatava osaksi sitä koko yrityksen tuotantoprosessia. Ei voi olla niin, että me tehdään tämä business, niin hoitakaa te siellä se sähköinen liiketoiminta. Vaan että kaikki täytyy kytkeytyä kaikkeen. Tuolla B2B-puolella ravitsemispalveluthan on osana useimmiten sitä koko matkailupakettia ja tuotetta. B2C-puolella juurikaan ravitsemispalveluita ei myydä kohteen sivuilla. Siellä on kyllä menut, että voidaan katsoa, että otetaanko pippuripihviä vai poronkäristystä, mutta ei sitä sieltä voi ostaa. No sitten ehkä tämä C2C, joka on vielä kääntämätön kortti osittain, mutta jatkossa varmasti nousee jonkunlaiseen rooliin tälläkin puolella. Tuossa tuo Vojable.comin otin alkuviikosta hakusanalla Helsinki, niin sieltä nyt otin vain muutaman, niin
siellä oli nyt tarjolla sitten kuluttajalta toiselle, niin lähdetäänkö Korkeasaareen vai tuota taidenäyttelyyn vai kahvilakierrokselle. Eli varmasti tulevaisuutta. Sitten PK-barometria TEM, Suomen yrittäjät ja Finnvera tekee 2 kertaa vuodessa. Otin siitä yhden kuvan. Tässä on tämä vihreä palkkio matkailu ja majoitus, eli pikkasen nyt laajempi kuin ravitsemispalvelut. Ja mitä nyt sitten tämä matkailu ja majoitus käyttää digitaalisena välineenä? No, nuo nettisivut, sosiaalinen media ja jonkun verran käytetään ostoja verkossa. Mutta nyt kun me verrataan sitten muihin toimialoihin, niin tämä sosiaalinen mediahan jo nyt näkyy täällä meidän toimialalla tosi vahvasti. Et siellä ollaan mukana, mutta kuinka paljon sitä hyödynnetään, se on ehkä se isompi kysymys sitten. Trendejä maailmalla on tosi paljon. Osahan näistä ei ole mitään uusia juttuja, mutta ehkä niitä hyödynnetään eri tavalla, niitä käytetään eri tavalla. Siellä näiden avulla haetaan erilaista kilpailukykyä siihen omaan yritykseen. Ja osa tosiaan tulee pitemmällä aikavälillä meille Suomeen, osa ei ehkä tule ollenkaan. Mutta ei näitä sivuuttaa voi. Ja tämä koko toimialaraportti löytyy tuolla TEM toimialapalveluiden nettisivuilta, että tässä oli niin kuin lyhyt kooste siitä, mitä sinne ollaan koottu. Kiitoksia.